Moikka. Ajattelin kuvaa tästä yöstä tämmösen maideen. Mä tiedän miksi tätä voi kuhtua, koska tää ei oo niinku päivä, vaan yö. Joten mä kerron nyt vähän, että mitä tapahtuu tai näin. Koska mä meen mun äidin työpaikalle. Vähän kahtoo, että minkälainen meno siellä on ja pidän vähän äitille seuraa kans tälleen samalla. Jotenkin tekee mieli tehdä tällainen video tällä hetkellä, että vähän sit kerron, että miltä tuntuu olla niin kun yö yli tuolla mukana. Nyt tänään en tehnyt oikeastaan yhtään mitään, että mä oon nyt pesty pyykkiä ja lähinnä makoillut ja just jutellut äidin kanssa ja näin. Niin mä nytten kuvaan puhelimella tämän, koska mulla ei ole täällä kameraa mukana, kun mä oon nyt kotona, mutta tässä on tarpeeksi hyvä laatu. Ainakin mun mielestä. Tää on tosi laaja ja jotenkin, en mä tiedä, mä jotenkin tykkään tästä, mutta nyt mä otan pyykkejä pois koneesta. Tai kuivausrummusta oikeastaan tässä samalla. No oonhan mä tietty käynyt tänään saunassa tuossa päivällä. Mulla on itse henkilökohtaisesti sillä, että se on oikeastaan ihan sama milloin käy saunassa tai silleen, että milloin vaan, milloin kerkee. Ainakin nyt kun mä itse oon tuolla asuntolalla, niin mä en siellä tykkää käydä saunassa siinä yleisessä, joten sit mä käyn aina viikonloppuisin tai silloin, milloin mä nyt oon kotona. Pyykit pesuun ja kuivamaan kuivausrumpuun. Mä eilen myös periskopasin tossa tunnin vähän päälle. Ja oli ihan mukavaa. Ei siellä ollut kauheasti tyyppejä, mutta ei se haittaa. Oli vaan kiva jotenkin jutella. Mutta jos sä haluat lisätä mut periskopessa ja tulla välillä kahtoon mun live-lähetyksiä, niin Siiri-blog nimellä löytyy. Ois mukavaa, jos tuutte. Jutellaan kaikenlaista. Ja se vielä löytyy sitten periskopesta, että mä en aio poistaa sitä ainakaan näillä näkyvin. En mä tiedä sanoja enää. And that's what it sounds like, okay? You know I play too many games here, so... Mä oon tullut nyt tänne äitin työpaikalle ja tää on jotenkin jännittävää. Otan innolla mitä tästä yöstä tulee. Vähän väsyttää, mutta näin mennään. Jotain 10. Mulle tuli nälkä. Ei, se on vartin yli 10. Ja mä teen nyt nuudeliin. Ja täällä on ollut silleen kivaa. Jännittävää. Kello lähenee 5. Ja mä oon vaan värittänyt ja kahtanut telkkariin välillä, leputtanut silmiin, mutta muuten oon niin kuin
sinun valveläinen kohtaa laitetaan aamupalat pöytään valmiiksi. Täällä on ollut kyllä ihan mukavaa. Olen yllättävän hyvin jaksanut valvoa. Kyllä huomaa, että mulla on vähän väsymystä, mutta on tää aikamoinen kokemus. Tykkään. Kello on ihan just 8:30. Mä pääsin pois töistä. Hyvää yötä.